Get out of my way! Bomb, buddy. Kuka siellä painelee menemään? One enemy remaining. Mun ei se. Ok, vittu, mä en tehnyt mitään. Okay, Ray. Fine. Tuo oikeesti on vitu vähän aikaa. Mä käyn, no se Sage on mulle kultaisen pyssy, vaan pääsi tappaa ne kaikki. The fuck? Se ei ois antanut mulle sitä. Mikä? Se. Mitä vittua tapahtuu? Mä otin botin. Tää menee vittu nopeasti nää raudit. Mitä tapahtuu? Mä en hyöis tekittää. Can we celebrate that? Joo, ne tulee hakee kulta pyssyy. Ei tuu. One enemy remaining. Mitä se Phoenix teki? Saa pyrkää puhun bottiin, mut se ei se pysty puhun bottiin jumis. Mulla on 9 tappoa, what? Hei, sä pelaat nyt ihan nopee, mä en ehdi ottaa niitä vihollisia pysyi. Äsken mä ehdin ottaa yhden, mut sitten kaikki kuoli. No joo, ne 2 ekaa rääntyy aika nopeita. No vitu nopeita. Se eka rääntyy oli ihan vitu nopee. Bombardia! My ult's ready. Here comes it. My ult's ready. Out of charges. Grenade. Oh yeah. Ai vittu. Kati 3 Reinaa, 26 Chamberi, 41 Phoenixi. Ai, liian matala oli. Ai, sillä on kultainen pyssy. Musta on yksi jäljellä. Who's up for a debrief? Anyone? Ei noin. En saanut enemmän tappoa. 600! Toi on varmaan korkein, mitä mä oon nähnyt. Tää vittua. Me päättiin 4 roundia. Sit sai tonnin, eiks vaan? Ja kauan tää peli kesti? 4 minuuttia. 4 minuuttia, 25 sekuntia. Joista kuinka kauan menee aina? Mun ikon on 1600. Okay. Noin.